Kiira Korpi, suomalaista urheiluyleisöä kiinnostaa juuri nyt tietää, mikä on tämänhetkinen kuntosi. No kiitos, ihan hyvä, että koko ajan parempaan suuntaan menossa, että vielä en ole siinä huippukunnossa, mitä olen joskus ollut ja mitä toivottavasti tuun olemaan, mutta koko ajan sinne päin menossa kuitenkin. Kerro vähän kesästä ja nyt syksystä ja alkutalvesta. Kuinka raskasta aikaa se on ollut? No kesähän mulla meni ihan loistavasti ja kaikki näytti tosi hyvältä, että sitten syksyllä tosiaan tuli vähän vaikeuksia, että tällainen niin kuin jalkojen hermolihasjärjestelmän ylirasitustila ja sitten tuli vielä tällainen pitkittynyt virusinfektio ja sitten se vähän pitkitti sitä paranemisprosessia, mutta koko ajan nyt tässä ollaan toipumaan päin ja oikeastaan se on jo sillä lailla takana, että totta kai siinä kun pari kuukautta melkein tuli taukoon, niin ei se paluu ihan tällä ei tapahdu, mutta koko ajan kuormitusta nostetaan ja tehoja nostetaan harjoituksissa, että ihan hyvältä näyttää. Onko syy selvinnyt tuon ylirasitustilaan? No ei mitään yksittäistä syytä kyllä pysty sanomaan, että varmaan monen tekijän sellainen yhteen niin kuin suma, että tämähän ei ole mikään sellainen niin kuin ylikuntotila, mitä esimerkiksi hiihtäjillä tai kestävyysurheilijoilla yleensäkin on, että tämä on niin kuin pelkästään jaloissa aika tämmöinen ikävä juttu, mutta kuitenkin koko ajan jaksanut niin kuin sillä hyvällä asenteella olla ja positiivisin mielin, vaikka on ollutkin vähän rankkaa, mutta nyt alkaa jo sillä näyttää paljon paremmalta. Eli voiko sanoa, että tuo on nyt voitettu asia? Joo, kyllä se on ihan ehdottomasti takanapäin, että nyt vaan niin kuin sitten harjoittelua pyritään tehostamaan. Olet kisannut Saksassa joulukuun alussa ja sanot keskittyväsi harjoitteluun. Millaisia harjoitteita ja millä tavalla olet pystynyt nyt harjoittelemaan ihan viime viikkoina? No oikeastaan nyt viime viikkoina pystyin jo niin kuin suht normaaleja harjoituksia vetämään, että harjoitusmäärät ei ole ihan sitä normaalia tasoa vielä, mutta niin kuin sillä laadullisesti on sitten pyrkinyt panostamaan vähän vähempään määrään, mutta vielä ollaan kuitenkin siitä, mitä niin kuin oli ennen tätä niin kuin syksyä, mutta kuitenkin sillä lailla luottavaisin mieli, että koko ajan on menty eteenpäin, että ei ole mitään ihmeellistä takapakkia ainakaan tullut. Nyt edessä viikonloppuna SM-kisat ja käytännössä sinun ainoa näyttöpaikkasi koti-EM-kisoihin. Kuinka kovat paineet on lähteä luistelemaan ja vielä kauden avauskilpaan? No itse asiassa ei mulla oikeastaan ole sillä paineita, että musta tuntuu, että mä voin aika lailla ilman niin kuin sillä paineita ja odotuksia mennä, että nyt vaan niin kuin nautin edes siitä, että on päässyt nyt taas kilpailemaan ja niin kuin, että nämä vaikeudet on voitettu ja en mä niitä EM-kisoja sillä lailla mieti, että totta kai olisi mahtava juttu päästä, mutta ei se niin kuin ole nyt se ykkösjuttu tässä, että tärkeintä, että niin kuin on terveenä ja pystyy harjoittelemaan ja kuitenkin olympiakausi ensi vuonna, että niin kuin päätähtäin on siellä Vancouverissa. Nähdäänkö kolmoishyppyjä nyt viikonloppuna? Oletko pystynyt niitä harjoittelemaan? Joo, kyllä voin luvata, että kolmoishyppyjä nähdään, mutta kyllä mä vähän sillä jo olen joutunut vaikeustasosta tinkiin, että enemmän niitä helpoimpia kolmoishyppyjä nyt varmaan teen. No jos ajatellaan tilannetta, että pääset koti-EM-kisoihin, niin mikä on siellä tavoite? No ehkä mun tarvitsee sitä miettiä sitä SM-kisojen jälkeen, että eihän siinäkään kovin pitkää aikaa ole, 4 viikkoa sitten vaan sinne EM-iinkin, mutta katsotaan sitä sitten tämän viikonlopun jälkeen. Eli riittääkö aika päästä siihen ihan entiseen huippukuntoon 4 viikossa, 5 viikossa? No onhan sekin lyhyt aika, mutta en tiedä. Kyllä mä oon sillä optimistinen. No vielä joulusta. Missä merkeissä joulusi sujuu? Joulu menee ihan perusrauhallisesti perheen ja sukulaisten parissa kotona, että ei mitään ihmeellistä.